Münchenissä sijaitseva Deutsches Museum von Meisterwerken der Naturwissenschaft und Technik, eli lyhyesti vain Deutsches Museum, on maailman suurin tieteen ja tekniikan museo. 1,5 miljoonaa kävijää vuodessa ja liki 30 000 näyttelyesinettä. Museon päärakennus Münchenin keskustassa on varmastikin monille tuttu, mutta sillä on myös kaksi superkiinnostavaa sivupistettä, jotka ovat Schleichheimissa, noin 20 kilometrin päässä, vanhalla lentokentillä, siellä on lentokoneita, ja Verkehrszentrum, liikennekeskus, toisaalla Münchenissä, lähellä Theresienhofia. Siellä on junia ja autoja, ja kaikki nämä ovat matkan väärti, 3 tähteä kullekin.